Moi. Tänään tehdäänkin Ben TV:tä täältä Suomen Turusta, mistä sivistys on kuulemma lähtenyt eikä ole koskaan palannut. Täällä puoluekokouksessa on monia tärkeitä asioita, mutta on totta, että mediaa ja ehkä ulkopuolista yleisöäkin kiinnostaa paljon se, mitä kokoomus puhuu täällä sotesta. Täällä todella puhutaan sotesta, täällä on oma tilaisuuskin sitä varten. Mä en ajatellut tässä Ben TV:ssä puhua kovin paljon sotesta, koska mä oon siitä niin paljon puhunut ja niin monta kertaa, mutta sen sanon suoraan, että soteen liittyvä poikkeustila eduskunnassa on syytä lakkauttaa. Eli tällä poikkeustilalla tarkoitan sitä, että eduskunnassa valiokunnat kokoontuvat ihan muina aikoina, kun on alun perin tarkoitettu, eli kokoontuvat myös muiden valiokuntien päällä, vaikka ne kuuluvat niin sanottuun eri ryhmään, ja valiokunnat pitää ylipitkiä kokouksia ja kaikkea muuta. Eli nyt kun on ilmeistä, että sote ei kuitenkaan valmistu eduskunnasta ennen eduskunnan kesätaukoa, niin mun mielestä ei ole myöskään mitään syytä enää jatkaa tätä poikkeustilaa, jossa, kuten sanoin, valiokunnat eduskunnassa kokoontuvat niin sanotusti väärään aikaan. Kansanedustajat varautuvat siihen, että heinäkuussa tai elokuussa pitäisi yllättäen palata eduskunnan täysistuntoon ja niin edelleen. On aika tässä suhteessa palata normaaleihin aikatauluihin. Mutta tästä puoluekokouksesta. Täällä on tosi tärkeitä juttuja. Mä nostan esiin kaksi. Ensinnäkin täällä hyväksytään kokoomuksen uusi periaateohjelma. Edellinen taitaa olla puheenjohtaja Kataisen kaudelta ja on ihan oikein, että välillä päivitetään myös näitä periaatekysymyksiä. Ne periaatteet, ne kestävät periaatteet ja arvot, joiden pohjalle kokoomus on toimintansa rakentanut, ne tietysti pysyvät ennallaan. Niitä ovat yksilön vapaus ja vastuu, niitä ovat heikommista huolehtiminen ja niitä ovat tietysti sivistys yhtenä tärkeänä elementtinä. Mutta esimerkiksi vaikkapa ilmastonmuutos on varmasti sellainen uusi haaste koko maapallolle, jota on hyvä uudelleen ja tarkemmin arvioida. Toinen asia, mistä mä haluan sanoa, niin täällä on sellainen asiakirja, joka liittyy sosiaaliturvan uudistamiseen. Se on tosi tärkeää, että pitää saada aikaan sosiaaliturva, joka kaikissa tilanteissa kannustaa työkykyisiä, työikäisiä ihmisiä ottamaan työtä vastaan. Ja se on mahdollista tällaisella kokoomuksen kannattamalla kannustavalla yleisturvamallilla, johon yhdistetään tämä ajantasainen tulorekisteri, joka tulee 19 vuoden alusta voimaan. Tämä sosiaaliturvan uudistaminen on jakanut puolueita uudella tavalla, nimittäin tämmöistä kannustavaa yleisturvamallia kannattavat kokoomuksen lisäksi demarit, siniset, kristillisdemokraatit, luulisin RKP ja niin edelleen, kun taas sitten keskusta, vasemmistoliitto ja vihreät edelleen haihattelee perustulon perään, joka tietysti käsitteenä on hirveän suosittu ja kansalaiset tykkää, mutta kukaan ei ole vielä esittänyt semmoista perustulomallia, joka olisi realistinen. Esimerkiksi se perustulo, jota nyt on 2 vuotta kokeiltu, maksaisi koko väestönpiiriin skaalattuna 11 miljardia euroa. Siis 11 miljardia euroa. Eli siinä ei ole mitään realismia. Perustulosta mä oon valmis puhumaan hyvinkin paljon, kun nyt joku edes esittäisi semmoisen realistisen perustulomallin. Kukaan ei ole ainakaan vielä esittänyt. No niin, tämä tällä kertaa täältä Turusta kokoomuksen puoluekokouksesta. Nähdään taas. Moi! Terve! Tässä vähän Ben TV:tä otetaan naiset ensin. Moi! Moi! Tehän pitkään täällä viihdytte. Terve! Siellä nähtiin jo. Moi! Hyvä Ben TV, se on mun suosikkiohjelma. No niin, tässä ties vaikka esiin nyt seuraavassa.